Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos et tiedä kuka mä oon, niin mä oon Reetta. Jos et tiedä kuka mä oon, ei kun mä oon Reetta. Ja sellaista ei sen ihmeellisempää. Täällä kanavalla voi löytää kaikenlaisia erilaisia videoita. Mun tyyli on vähän se, että mä teen mikä fiilis on. Mitä mieli tekee, mitä sydän sanoo. Sellaista vähän kokeilu. Täällä on vlogeja, reseptivideoita, tyylivideoita, henkisyyteen liittyviä videoita, taiteellisempia runovideoita, elämänohjevideoita, jos on ollut joku tai löytänyt jonkun elämäntyyli vaikka veganismiin liittyen on videoita. Sellaista. Ai niin. Ja mua kiinnostaa paljon oman ruoan viljely ja luonnon kasvien ja kukkasten ja kaikkien opiskeleminen ja sitä kautta niitä ruoanlaitossa myös käyttäen. Viihdyn luonnossa. Jos säkin viihdyt, niin tuu vaan mukaan seurailemaan videoita. Ja kerro kuka sä oot. Kiva, että oot täällä. No, ei tällä videolla sen enempää. Kiva, että oot mukana ja nähdään taas.